Terve. Moro moro, oot lähtenyt. No, vähän. Mitä sä kuulet täällä teet? Teen. Meinaatko sä pistää sängyyn sinne ja vähän laavaa? Ja... Kyllä. Mikä reikä tässä on? Creeperi. Menis mökki tusaata. Okei. Sattu, oli pari tilanne. Sitten mulla on semmonen idea, ois katsoa, että mä nyt vähän kokkelin miten tää, niin jos joskus tehdään semmonen hieno alakerta tohon meidän torppaan, niin, niin laava lattia, sit lasiin päälle, entä olisiko minkä näköinen? Aika valoinen kyllä olis. Kyllä, mutta sitä, että siinä voisi olla vähän, se voi hankala varmaan tehdä. Se voi tulla tilanteita. Kyllä, ei kai se nyt vaikea oo. Ja meidän pitäisi ehkä vähän harventaa tällä vähän lampaita. Aha, täällä on tällainen tilanne. No täällä on ihan helvetisti vähän kaikkea. No täällä on joo. Sitten tuolla näköjään viljakki pitää ottaa ja noukkia. Ai siellä on vähän helvetisti näitä lampahia. Niitä pitää vähän harventaa ja... Joo, ehkä. Hai! Ei se hyppää tuolta asti. Siinähän on se helveti. Mä tästä vähän pistän kylmäksi näitä. Joo. Niin. Saat aika paljonkin laittaa. Kuinka näitä näin paljon täällä voi olla? No, niin on, ne on ollut monta päivää sillä. Hei, mä kokkelee sitä maitohommaa, että... Niin, koita... Siis ei, tämähän on ihan järkyttävää. Niin. Onko mulla... On mulla täällä... rankeampaakin työkalua, kuin pelkällä nyrkillä lyödä. Mennään urakorin. Hei, missä meidän ämpärit on? Tuolla. Jumalauta tää ääni. Näitä ja täällä... se, että mökin meidän viereen. Mä tapoin nyt kyllä kaikki mustat, mutta ei kai sillä mitään väliä. Ei oo mitään väliä. Ei, kun kyllä se on siellä vielä yksi musta. Joo. Saikko lypsättyä? Kyllä. Mitä me tällä Maijalla tehdään? Hei! Pitäisikö sä koittaa hakea se kissa tänne Markille sieltä, vaikka mä en kissamies ookaan niin. Joo. Eikö se jossain... Olikos täällä... Ei. Mä en ymmärrä kuule, mistä mulla on näitä arkkuja. Mulla on kauheella ja arkkuja. Ei kun, nehän on ne arkut tuonne. Mähän suunnittelin niitä tänne meidän tupahan niitä. Arkkuja. Mä ajattelinkin, että mistä mulla on kuule tällainen aivan älytöillä ja arkkuja. Mahautaanko myö kaikki tänne? Mahtuu. Onko täällä taas joku kyläläinen mörisemässä? Ei. Eikö ne ole saatana lehmät tuolla? Ei, kun kyllä täällä kuule joku möhäjää. Johonakin. Kuuleksä? Ei. Siellä on johonakin on joku täällä takana. Kato siellä. Tuliko meidän RPNP-vuokralainen? Nuo tuli varmaan vuokraa perimähän. Mitäs vittuja työ ootte? Tää muuten lyö oikeesti. No niin, joo, niin tekö. Aha. Okei, henki lähti. Tuut siis samalla oven avauksella. No mä tuun samalla, ei viitti saranoja kuluttaa. Niillä on joku lippukin. Ei oo pitkä. Tää vaan lähtee vähän... Mitä mä sain täältä? En miekkaa, onpa hyvä. Mä kuolen pian toisenkin kerran, kun mulla ei oo mitään muuta kuin joku... Mulla on kivimiekka. Missä ne? Samperi. Siellä on Hei, siellä on arkussa noita meten... Näitä kilipiä meille jokkaiselle. Joo.
On. Jaa, sä oot tehnyt ja... sinne. Joo. Mikä lippu mulla on tossa näkyy nytte? Saiko sä niitä sen bannerin? Joo, nyt se näkyy mulla koko ajan. Mene pois. Aha. Sä sait äsken kato joku saavutuksenkin. En mä tiedä sitten, onko se siitä. Ei, paha enteinen viiri. Mitenkäs me tää laitetaan? Mä teen tuota niin itselleni... Lampola. Itselleni vähän tuota niin jotakin... Jotakin tuota... Oliko meillä sitä rautaa täällä? Ooo. Niin sitä varmaan on. Onhan täällä rautaa. Sitten keppejä pitäisi olla. No niitä on ihan helvetisti. Ja tuossa on lisää rautaa. Laitapas nuo lihat tulemaan. Mä teen tosta rautalapiota. Edes pari kappaletta. Sitten pari rautahakkua. Täällä ruutiakin näkyy mulla oleva. Onko täällä miekkaa missä? On täällä miekkakin. No ne. Oliko meillä mihinään nyt sitä... Meillä ei ole mihinään vissiin kompostia. Ei oo, kun tuli pikku rakennusvirhe. Niin just. Meillä ei sitten ole... Ei ole haettu uutta. Ei, kato, ei kaikkea näin juo tekemään. Niin, joo, ei. Sehän on ihan päivänselvä asia se. Mä ajattelin, että... Miten meillä... Mulla on sinun tammiaitat muuten. Ei se haittaa mitään. Uskovasten omaisuus on yhteistä. Kyllä. Tuossa on ruutia. Ei tää kissa ainakaan pitää mitään tästä maidosta. Eikö? Ei. Tätä maitoa pystyy vissiin itse juomaan. Onko se, jotka on myrkytetty oli, niin? Mä en oikein tiedä. Mikä se kissa nyt meni? Ammus. Ei mulla ole mitään vekotinta, millä ampua se. Ampusin kyllä. Oi perkele. Mutta jos tosiaan tästä vähän koittaas tehdä vähän siistimpää niin kuin meisinkiä tuonne kaivokselle päin. Joo. Jos on niin tää kauhean, no mä tuun tätä ihan pian nyt varmaankin läpitte. Tuota. Näin. Tuota. Mitäs mulla... Käy vaikka tuo heittämässä tuonne... Tuosta nuoja. Tommonen nätti käytävä. Tää nyt mikään siisti on, mutta on nyt vähän parempi ehkä. Ootapas, missä sinä on? Ai niin tässä, joo. Täällä rupeaa taas tulemaan yö. Oh, ei mitään hätää. Ei. Mitenkäs kun noita, mulla on kaikki kerty... Mä oon rajua siellä kyyssä. Tää on tosissaan pieni inventaario jossain kohti tehdä. Niin pitää joo, sitä tavaraa on aika helvetisti. Oh. No se on jotain positiivista, että sitä on. No toisaalta joo, mutta kun, pitääkö tota... mutta kun sitä on aika paljon saasta niinku tiedäkö, mitä ei tarvita. Sitten sitä tavaraa on niinku olevannassa vähän helkkarin paljon. Kyllä. Jos tähän vielä tekis yhden, tästä on kolmen askel, kolmen palan leveyden tää käytävä, niin se voisi olla aivan jees. Mä tuun tältä vastaan. No ne. Eikö tänne ole paljon kivempi nyt mennä? Oh. Tietää edes mihinkä lähtöä siinä kun kuoloo niin. Niin. Ei se mennyt lähellekään oikeeseen. Tää on heti paljon kivempi. On. Tuota. Koska tää ei jopa porttaa tää kertaa. No siihen voisi nakertaa, mutta mä peittelen tämän luukun tästä. Tuota... Nää, on tänne nyt paljon kivempi mennä. Paitsi että tässäkin on vähän semmonen vaara, että tästäkin putuaa vielä
alahalle. Mitä? Tää sellää. Oho. Niin tämä oli, oliko tämä nyt sellainen osasto, että tää oli ihan turha? Eikö tää oli justiin se, mistä pääsi tonne alas? Okei. Okay. Tääpäs se osio. Mikä on niinkun... Mistä kuulen mä tänne tulin? Mä olen ihan pihalla taas. Vai kaivoksissa? Vai. Niin, no niin. Joku tarkkia olla. Nyt mä enää muista, mistä mä tulin tänne. Täällä on tää laava. Mutta ei toi laava, mutta on se... Sitä myö... Onks meillä ämpäreitä? Meillä on se yksi maitoämpäri mulla. Mutta mä voin juoda sen. Niin mäkin. Mä käyn hakees vaikka sitä laavaa tuolta, kun mä oon tossa vieressä. Teenpäs vielä 11. Perkele, kaikki särkyy. No ne, nyt on laavaa. Pitää minunkin tulla hakemaan. Se ei tainnut yhdellä tulla täyteen. Kompostori. Niin joo, sitä en muuten tiedä. Mistä kautta se mies hiihti ylös? Täältä jostain ihan täältä. Ihan eri reittiä. Joo, siis se oli täällä ihan toisessa paikassa. Tuolla hohkaa, varmaan näetkin. Niin. Ei saa. Mä käyn nakkaamassa tämän laavan tuonne. Katsotaan, mikä se menee sinne. No voi perkele. Kauhea reikä tuli taas pihaan. Tänne tarttuu itse asiassa 4 sangollista tuota laavaa. Ei per... Mäpäs ootan tässä, mäpäs en lähde kikkailemaan. Eksy vielä saatana. Täällä on niin paljon taas väkiä täällä meidän pihalla, jotta... No, mitä helvettä ne siellä tekee? En mä tiedä, ihme porukkaa satana, tänne vaan ängetään. Muina miehinä vaan tullaan toisten pihoille perikin. Niin. Löysitkö sitä laavaa sieltä? Ei. No siellä hohkaa. Täällä johonakin. Täälläkö se on? Ei, kun mihinä helvetissä? Ei se täällä ollut. Ei. No. Mihinkähän hevon perseeseen? Mä sen laitoin. Ei vai? Vittu, ei kun menikö se muuten loppuun se laava? Hei varo! Tuo mä kuulin! Meillä on kaivoksessa reikä taas. Täälläkin. Niin on. Joo, ei se meni kuule tästä loppuun, se oli tässä kohtaa. Kato, mä oltiin siitä ilmeisesti, kato sitten sangoollisen, niin se varmaan se loppu katosi siitä sitten. Tuliko siihen mitenkä paljon sinne? No eihän sinne. Tarkko se vielä lisää? Tarttuuhan sinne, nyt pitää hakea tuota kaivoksen pohjalta. Eihän sinne nyt pitkä matka ole, kun sinne vain hengissä selviää, niin. No kyllä sinne hengissä selviää, mutta tässä poiskin piästä. No se. Varo! Satana! Kun pitäis nostaa sitä ruutia saada. Niin. Mutta kun ei oikein nyt saa, kun ne aina pakkaa vähän räjähtelemään nuo kaverit. Hölömpiä. Onks se tiellä? Mä oon täällä alhaalla jo menossa johonakin. Olokytätasolla. Tuolla. Jumaliste on iso reikä. Täältä löytyy laavaa. Joo. Pulputus kuuluu. Ui jumaliste! Aha! Mitä kautta sä sinne menit? Menin.
Tuota... Menikö se jotakin oikoreittiä? Oho! Mä tiiä, mutta tää on helvetin paska tää grafiikkamuti, kun tota... Se ei yhtään näyttäny laavalle, näytti ihan samalle kuin muukin. Aivan. Mitä vittua mä löysin? Ui jumal! Hetkinen. Mä löysin... Minun tavarat varmaan. Eikö, täällä on kuule kaikkia sieniä ja kaikkia. Joo. Mä oon vesiputouksessa kuolemassa. Nuo aam... Voisitko nyt mennä ylöspäin? Oi. No tapaan nyt minun. Mitä nämä on? Tai sieniä. Myrkkysieniä. Ja rauta. Okei. Okay. Kärpäsieniä ja rautaa. Eikö siinä on niinku kaikki mitä? Kyllä mitä niinku, mainaja tarvii. Mainaja tarvii. Kyllä. Uunis kuivatettuja kärpäsieniä ja... Kyllä. Vähän rautaa. Voi perhana. Saa niinku pyttyysä sekaisin oikein kunnolla. Tuota... Mulla on kyllä ongelma, mä en pääse sinne mitenkään. Täällä öttimönkiä ei siellä vastassa. No. Sinne muuten meni meidän ämpärit, perkele. Niin. Pitääkään munkin tulla käymään siellä. Mä otan tästä nää raudat ja mä tuun käymään siellä. Mä oon... Kämpillä. Tänne pitää vittu lähteä oikeasti oikein varustuksen kanssa tänne kaivokseen. Ei tänne voi niinku tulla huviksensa. No joo, ei. Ehkä on jossain. Tää on vähän semmonen paikka. Mä löysin sun tavarat. Mikä sun koordinaatit on? No se on 68112 ja 103.8. 68111 ja 103.9. Se on tänne päin. Täällä on sun kaksi sankoa miekka ja... Nyt näkyy nimi jossain. Ota vaan sanko talteen. Mä teen sulle reijän siitä. Noni. Terve. Moro. Ästä näin. Täältä näin. Täällä on kuulostaa teikäläisen tavasta. Siellä sun leipäkin. Se on varmaan kypsä tuolla. Mä uskon. Se on varmaan nojaillut tässä lämpöisessä niin, että se on. Ei ole jäänne sisältä. Niin, ei. Ei välttämättä. Noniin. Tuota joo. Tää on muuten tosissaan, tää laava ei näytä laavalle oikein. Tää se vähintään, että... Tää? Ei näytä laavalle? Se hohkaa sille jännistä, kun into pinkinä tuut tänne, niin... Ajaa, mulla se on kyllä niin... Se ei suurta tuota täysin. Mulla se on niin laavan näköistä, jottei tosikaan. Tää on suukot samaa näköistä tää kivi tässä. Aha. No, niin et problem. Okei. Minkä täältäkin pääsee kuule? Tälläkin on rautaa niin maan vitusti. Elää. No. Kaikki talteen vaan. Kyllä. Onko se orja tulossa tänään vielä? No ei se on nyt laittanut mitään viestiä, mutta kyllä se, niin kuin sanoo, että se käy koiran kanssa kusella ja tuloa. Mutta en mä sitä tiedä, mitenkä pitkän kuseen sen koira vetää. Niin. Vai kuseittiko sekin sinua? Niin, sekin voi olla. Me ei tätä laavaa mennä kyllä erottaa. Aha. Pitää ehkä vähän muokata. Me ei se taas mitään kävellä tuo. Joo, älä kävele. Ei välttämättä kannata. Eikö? Ei se välttämättä ole hyvä. Mulla olisi tota lihaa, että se olisi vielä vähän raakaa, niin... Niin joo, että sitä saisi... Samalla lämmitettyä senkin. Niin. Se on kyllä kieltämättä, se on ihan totta. Se on hyvä, kun ollaan tässä laavan vieressä, tiedätkö, touhaamassa, niin
Tässä käy yhtäkkiä sellainen hauskuus, että se laava tulla on vittu niskahan, kaksi miestä naputtaa tässä näin, niin se on yhtäkkiä no. vaan.